Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tänään korotetaan tuo mun Dodge Rami. Siihen on tulossa 5 tuuman Rough Country. Tuo jousikorotus ja pientä ohjauspäivitystä. Mennään kahtomaan sitten kohta, kun otetaan sisälle, että mitä kaikkea siihen tulee ja mitä kaikkea siihen tehdään. Tänään varmaan käymään katsomaan myös, kun laitetaan nuo renkaat vanteille. Eli siihen on tulossa nyt 22-tuumaset, 14-tuumaa leveet. Pienellä venytyksellä tommonen 22-tuumanen, eli 35-tuumanen rengas. Mutta kohta päästään aloittelemaan ja katsotaan, että minkälainen homma. No niin, nyt on käyty USA Part Servicellä ja niin kuin kuvasta näkyy, niin sehän lähti hansikkaasta. Ajellaan Jyväskylää ja katsotaan, että mitä täältä bokseista oikein löytyy. Voin sanoa, että ei oo pettymys. Eikä oo muuten nämäkään. Ai että. Päästiin aloittelemaan hommia, ei muuta kuin auto ihan ensimmäisenä tietenkin sisälle sinne nosturille. Ja siitä sitten pikkuhiljaa ruvettiin ihmettelemään vähän, että mitä noista paketeista löytyy. Sieltähän löytyy uudet iskarit, uudet jouset. Sitten sieltä löytyy tukivarsien ja tämmösiä pudotuspaloja, korotuspalat taakse, uudet U-pultit. Sitten ei muuta kuin takaa aloitettiin, otettiin renkaat irti, putsattiin vanhat osat, että saadaan auki. Sieltä jouduttiin poistaa lehtijousia takaa. Sitten kun tuo lehtijousi oli poistettu, niin ruvettiin laittaa sinne uusia U-pultteja, tuo korotuspala tuonne väliin ja pakettia pikkuhiljaa kasaan. Thank you.
niin, nyt se olisi takapääosat kiinni tuossa ramissa ja etupääosia ruvetaan kohta laittelemaan. Me lähden katsomaan, mitäkö meidän rengasprojekti edestyy, onko renkaat löytynyt tiensä vanteiden päälle tai miltä se näyttää se homma. Ei ole ihan yksinkertainen homma laittaa tuommoista 325-50-22 14 tuumaa leveälle vanteelle. Eli mennään katsomaan sitä projektia tässä välissä. Mä sain tässä TMT:ltä tämmösen Chryslerin Sebringin sijaisautoksi tässä nyt, että saan käydä tällä pyörähtämässä tuossa kylillä hakee evästä ja kurkkaamassa vanteita ja tälleen. Ja täytyy kyllä sanoa, että tälleen kehua pikkasen. On oikeesti siistikuntoinen tää sijaisauto. Ihan niinku siis, ihan puhdas. Todella puhdas. Ei oo niinku mitään. Heit viimeisen päälle. Tästä peukku. Nyt mennään tonne kummisepille, Lapin kummi. Ja mennään kattoo siellä, että mitenkä se onnistuu. Tuo renkaitten laitto. Ei oo muuten oikeesti hullumpi auto ajaa tämmönen Sebringi. Ihan mukava auto ajella. Käydään kattoo meidän Vannebrockista. Tästä ehkä polvella vastaan, ettei se kuiskaa alastaa.
Noi, nyt on käyty vähän tankkaamassa. Käykää aina tankkaamassa, jos saatte laina-auton. Pikkasen enemmän sinne tankkiin, mitä ajatte, koska se on laina-ajasta hirveän ärsyttävää, jos joutuu heti lähteä tankille, kun on lainannut autoa. Mulle on parhaimmillaan tuotu auto takaisin silleen, että siitä on loppunut polttoaine siihen paikkaan, mihin se on jätetty. Ei kivaa. Niin aina kannattaa vähän enemmän tankata sinne, mitä ajaa, niin pysyy kaikki tyytyväisenä. No niin, nyt on renkaat asennettu vanteelle ja tullaan tähän TMT:lle takaisin. Katsotaan, että mitenkin täällä hommat etenee. Evästä ja renkaiden kahtumisen jälkeen tultiin takaisin siihen TMT:lle ja siellä sitten ruvettiin tekemään tuota etupäätä tuohon ramiin. Sieltä otettiin sitten kanssa iskarit ja jouset edestä pois. Nuo etuiskarit oli jonnin verran pitemmät kuin vakiot ja aika paljon jykevämmän näköistä. Sitten sinne laitettiin tuommoiset tukivarsien pudotuspalat, taikka semmoiset, millä ne tukivarsit niin kuin tuli vähän alemmas. Ne pysyi sitten, sai nuo tukivarret kiinni siinä. Jonkin verran oli moskaa tuolla auton alla. Samallahan tuonne etupäähän sitten asennettiin tuommoinen Rough Countryn tuplaohjausiskari. Ja sitten sinne laitettiin tämmönen ohjaussiimpukan tuenta. Mitä ehdottomasti kyllä tarvitaan noiden leveitten ja isojen renkaiden kanssa, mitä siihen nyt on tulossa. Nyt se olisi rami korotettu. Eli ramiin tuli Rough Countryn 5 tuuman korotussarja, ohjauspäivitys ja sitten sinne tuli Rough Countryn tuplaohjausiskari tuonne alas. Ja kyllähän se täytyy sanoa, että ai että, se muutti pikkasen ulkonäköä. Ai vitsi, kun saadaan vielä ne isot vanteet siihen alle, niin johan rupeaa olemaan aika röyheen näköinen peli. Ne isot vanteet menee vielä tuonne pinnotettavaksi ja sitten niitä päästään ruuvailemaan alle. Heitä videolle peukku, jos tykkäsit, nappaa kanava tilaukseen. Ja suuri kiitos Usapart Serviselle, Ruskoon ja TMT Pro Serviselle tänne Jyväskylään. Ai että, molemmien kanssa kyllä homma toimii oikein hienosti ja auto muutti ulkonäköönsä. Kyllä kelpaa. Huomenna vielä pyörien suuntaus siihen ja sitten olisi vähän niinku ready.